Moikka! Nyt mä luen sulle tarinan Toivon siemen. Tämä tarina kertoo pienestä tytöstä nimeltä Lilian. Hänen kotimaassaan, Kongon demokraattisessa tasavallassa, aurinko paistoi lähes joka päivä. Lilianin perheeseen kuului 3 veljeä, 1 sisko, äiti ja isä. He elivät sellaisessa paikassa, jossa ruokaa ei ollut aina riittävästi. Siitä huolimatta, että heillä oli vaikeuksia, Lilian rakasti kovasti tuttua kotiaan, perhettään ja ystäviä. Hän unelmoi siitä, että jonain päivänä pääsisi kouluun veljensä kanssa, sillä perheellä ei ollut vielä rahaa lähettää häntä kouluun. Auringon kuivattaessa maata perheen täytyy käydä kaukana hakemassa vettä. Matka oli pitkä ja väsyttävä, mutta Lilian rakasti keräillä sieltä löytyviä kauniita kiviä, jotka loistivat auringossa upeasti. Eräänä päivänä hän löysi erityisen kauniin, vaaleanpunaisen kiven, joka hohti kauniisti sateenkaaren eri väreissä. Hän laittoi kiven taskuun ja lähti kotiin. Saapuessaan kotiin Lilianin perhe kertoi hänelle, että heidän täytyisi lähteä heti pois kotikylästä. Kotona ei ollut enää turvallista asua, koska alueella oli ollut levottomuuksia. Niin he lähtivät, jättäen taakseen kaiken tutun ja turvallisen. Kodin, ystävät sekä sukulaiset. Liliania pelotti. He matkustivat pitkän matkan jalkaisin, läpi vaihtuvien maisemien. Matka oli rankka, mutta he uskoivat, että jostain vielä löytyisi turvallinen paikka heille. Ja viimein, pitkän matkan jälkeen, he saapuivat Ugandaan. Heitä vastassa oli ihmisiä, jotka olivat tulleet auttamaan. He vastaanottivat Lilianin perheen lämpimästi. Heille jaettiin myös hieman ruokaa ja juomaa sekä oma maapaikka, johon he saisivat rakentaa uuden kotinsa. Perhe oli kiitollinen, että he selvisivät matkasta hengissä, mutta he tiesivät, että vaikeat ajat eivät olleet vielä ohi. Lilianin vanhemmat alkoivat heti etsiä töitä, jotta perhe saisi hankittua ruokaa. Myös uudet naapurit yrittivät auttaa parhaansa mukaan Lilianin perhettä. Lilian kuuli, että alueelle suunniteltiin koulun rakentamista, sillä alueella oli paljon lapsia, mutta matka lähipään kouluun oli pitkä. Kun aurinko laski ja kaikki olivat vihdoin lepäämässä, Lilian muisti taskussaan olleen kiven. Onneksi se oli vielä tallella. Kivi oli ainoa muisto kotimaasta. Mitä jos sekin katoaisi, Lilian mietti. Hän otti kiven taskustaan ja päätti haudata sen maahan piiloon. Näin se pysyisi tallessa ja vain hän tietäisi, missä se oli. Se olisi hänen oma salaisuutensa. Päivät kuluivat uuteen maahan tutustuessa sekä uutta kieltä opetellessa. Liliania jännitti Ugandassa olo kovasti, mutta onneksi vanhemmat ja sisarukset huolehtivat hänestä. Eräänä päivänä auringon laskeuduttua, juuri kun koti-ikävä oli suurimmillaan, Lilian huomasi maassa jotain. Samassa kohdassa, johon hän oli piilottanut kiven, kasvoi jotain vihreää. Se oli kasvi. Hohtava aarre ei ollutkaan kivi, vaan se oli ollut papu, joka oli alkanut kasvamaan mullan alla. Lilian istui maassa ja ihasteli pientä versoa. Hän alkoi puhua sille kuiskaten. Kuuntele, hän sanoi varovasti. Olet antanut minulle paljon rohkeutta ja toivoa. Uskon, että voin luottaa sinuun. Haluaisitko kuulla unelmani? Hän hymyili kasville ja jatkoi. Toivon, että vielä jonain päivänä pääsemme takaisin kotiin. Haluan, että meillä on turvallinen paikka, missä voimme olla yhdessä ilman pelkoa tai huolta. Toivon myös, että jonain päivänä pääsisin kouluun. Sitten minusta voisi tulla lääkäri ja voisin aina auttaa niitä, jotka tarvitsevat apua. Lilian tunsi sydämessään toivoa ja kiitollisuutta.
Hän aikoi joka ilta käydä kasvin luona, kuiskaamassa sille mukavia asioita. Ehkä mukavien asioiden kuuleminen auttaisi kasvia kasvamaan. Kasvaisikohan versosta vielä vahva ja kaunis pavunvarsi, jolla voisi ruokkia koko perheeni, Lilian mietti. Hänen perheensä voisi yhdessä hoitaa kasvia ja huolehtia siitä samalla tavalla, kun he huolehtivat myös toisistaan.